parantamalla ihmisten hyvinvointia vähän pidemmällä aikavälillä saadaan myöskin se talous kuntoon. Koska totta kai, jos on vähemmän ongelmia, on vähemmän tarvetta semmoisille raskaammille ja kalliimmille palveluille. Tervetuloa Vasemmisto toimii haastattelusarjan pariin. Minä olen Tiina Heikkilä ja täällä kanssani on Ulla-Leena Alppi, Tampereen kaupungin valtuutettu. Tervetuloa vaan. Kiitos. Sä oot, Ulla-Leena, ollut aika kauan politiikassa. Oot ollut muun muassa Vasemmistoliiton edeltäjän SKDL-varapuheenjohtaja, oot ollut kansanedustaja ties kuinka monta vuotta, ja nyt sä oot Tampereella valtuutettuna, ja oot ollut aikaisemminkin valtuutettuna, missä se olikaan. No, ensimmäisen kerran tulin valituksi Tampereen valtuustoon silloin 23-vuotiaana liikkana. Olin 2 kautta silloin ja sitten niin samaan aikaan eduskunnassa, että sitten mä jätin valtuuston, koska tuntui siltä, että on liikaa hommaa. No, sittenhän mä olin pitkään pois Tampereelta tässä välillä ja olin sitten tuolla Porvoon kaupunginvaltuustossa pari kautta. Ja nyt sitten 7 vuotta sitten palasin Tampereelle pitkän tauon jälkeen ja olen löytänyt itseni sitten valtuustosta taas. Joo. No, kun sulla on tämmöinen pidempi perspektiivi, niin miten sä vertaisit tätä tämän päivän valtuustotyöskentelyä? Miten se eroaa siitä, mitä se oli silloin aikana? Jaa, se eroaa kyllä oikeastaan kaikessa. Et ensinnäkin tänä päivänä niin kuin tällainen julkisuuden osuus ja merkitys on ihan toisenlainen kuin silloin 70-luvulla. Et silloin jotenkin kaikki oli tämmöistä niin kuin kotikutoisempaa, toisaalta ihan positiivisessakin mielessä, mutta sitten toisaalta kyllä myöskin oli enemmän tämmöinen niin kuin kabinettipolitiikka. Et politiikka itsessään ei ollut, on kuitenkin tänä päivänä ehkä läpinäkyvämpää, vaikka nytkin puhutaan näistä vallankammareista ja hyväveliverkostoista ja muista, mutta että on se kuitenkin tänä päivänä avoimempaa. Mitäs ne tämän päivän vallankammarit sitten on Tampereella? No, kyllähän se käytännössä on sitä, että suurimpien eduskuntaryhmien johtajat, pomot, on ehkä ne, jotka aika pitkälle asioista kuitenkin sitten niitä linjauksia tekee ja ryhmät on sitten enemmän tai vähemmän mukana. Tietenkin siinä on vaihtelua riippuen asioista. Joo, tai valtuustoryhmiä, mutta käytännössähän ne on myös isoja eduskuntapuolueita, jotka näitä sitten niin kuin neuvotteluja johtavat ja sillä lailla. Mikä merkitys tällä on, kun muodostetaan nämä koaliittiot aina vaalikauden alussa, kun tehdään pormestarikoaliittio ja sinne tulee sitten tietyt puolueet, niin kuinka paljon silloin laitetaan lukkoon? No, aika paljon, että viime kaudellahan oli tosiaan tämä neljän ryhmän koalitio, jossa Vasemmistoliittokin oli mukana ja oltiin siellä valmisteluvaiheessa mukana. Ja kyllähän sillä iso merkitys oli, että oltiin jo siinä valmisteluvaiheessa mukana. Että nythän on sillä tavalla hirveän kummallinen tämä tilanne, kun käytännössä yhtä valtuutettua lukuun ottamatta kaikki on ilmoittanut olevansa tässä koalitiossa. Eli minun mielestäni ei ole olemassa mitään tällaista 66 valtuutetun koalitiota, että se on enemmän tämmöinen näennäinen asia. Joo. No, mitä asioita sä oot sitten itse valtuustossa ja ehkä tietysti eduskunnassakin ollessasi, mutta erityisesti niin kuin kaupunki- tai kuntapolitiikassa, niin minkä tyyppisiin asioihin oot keskittynyt? No, kyllä mä oon keskittynyt oikeastaan näihin, mitkä mun mielestäni on niin kuin kaupungin ydintehtävääkin, eli kaupunkilaisten hyvinvoinnin edistäminen. Tietenkin se on hirveän laaja käsite, kuuluuhan siihen yhtä lailla kaavoitus ja liikenneasiat ja kaikki muu kuin ihan nämä hyvinvointipalvelut. Mutta mä nyt olen omasta lautakunnastanikin käsin keskittynyt enemmän näihin hyvinvointipalveluihin. Joo, ja mikä sun lautakuntas on? Mä olen sosiaali- ja terveyslautakunnassa ja viime kaudella olin lasten ja nuorten palveluiden lautakunnassa, jota siis ei enää olekaan. Joo, lautakunnat meni tässä just uusiksi ja ne pistää hieman niin kuin päätä pyörälle. Joo, kyllä nyt tämä sosiaali- ja terveyslautakuntahan on ihan valtavan laaja, koska siihen yhdistyy paitsi nämä lasten ja nuorten palvelut, niin myöskin ikäihmisten palvelut ja sitten nämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen palvelut. Eli terveyspalvelut lähtien mielenterveyspalveluista, päihdepalveluista, kaikki tämä, että meillä on todella valtavan laaja tämä sektori nyt. No, miltä tämä sote sitten näyttää sun näkökulmasta, kun sä siellä sote-lautakunnassa olet kaupungin tasoisessa?
No itse tästä sotesta nyt tässä vaiheessa niin on aika mahdoton sanoa yhtään mitään. Siis mun veikkaukseni on, että se kaatuu presidentinvaalien jälkeen. Sitä on aika moni muukin veikannut. Mutta totta kai huolestuttaa se, mitä tähän mennessä on suunniteltu nimenomaan tämän valinnan vapauden osalta. Et juuri tämä kermankuorinta ja tämä, että nämä suuret terveysjätit nyt sitten jyllää ja vie tavallaan niin kuin pohjaa siltä, mikä tässä alun perin oli tavoitteena, järkeistää näitä palveluita ja tehdä hoitoketjut toimiviksi ja että ihmisiä ei pompotella luukulta luukulle. Että kyllä mä näen, että tässä on hirveästi vielä kysymysmerkkejä. Paljonko tämä sitten vähentäisi sitä kaupunkilaisten niin kuin demokraattista oikeutta vaikuttaa näihin terveyspalveluihin, kun sitten jos olisi sote, niin ei välttämättä olisi sote-lautakuntaakaan, jossa istuu sitten poliitikkoja, jotka voi vahtia sitä systeemiä. Mm. Jos tämä yhtiöittämispakko olisi ajettu läpi, niin silloinhan tietenkin tämä palveluiden läpinäkyvyys olisi hirveän paljon heikompaa, mutta nythän sitten myöskin hirveän paljon riippuu siitä, että minkälaiset nämä tulevat maakuntavaltuustot on ja esimerkiksi se, että onko niillä budjettivaltaa, ilmeisesti ei. Et tässä on paljon vielä semmoisia hämmentäviä. Niin, ja siis budjettivallan mainitsit, niin taloushan on poliittista ja se on aika merkittävä politiikan sektori, kun päätetään budjeteista, että mihin mitäkin rahaa käytetään ja mikä on veroprosentti. Siis talous on nimenomaan politiikkaa siinä, kun kaikki muukin politiikka. Siinä tehdään ihan samalla tavalla arvovalintoja. Ja tämähän on se niin kuin perimmäinen ongelma oikeastaan, että ihmisten on tuntuu olevan hirveän vaikea ymmärtää sitä, että taloutta ajatellaan ikään kuin tämmöisenä neutraalina politiikkana, jolle kaikki muu on alisteista, eikä nähdä sitä, että siinä myöskin tehdään arvovalintoja. Et totta kai kuntapolitiikassa tavallaan on niitä välineitä vähemmän kuin valtakunnan politiikassa, mutta kuitenkin kuntapolitiikassakin on niitä, niin kuin mainitsit juuri esimerkiksi verotuksen. Niin, eli kun päätetään veroprosentista, niin silloin tehdään poliittinen päätös. Kyllä, kyllä, mitä suurimmassa määrin. Joo, no mitenkäs sitten Vasemmistoliitto Tampereella, niin mikä tämä niinku pitkä historia on suhteessa tähän veroprosenttikysymykseen, kun täällä tuntuu usein olevan aika konsensus, että sen nostaminen ei niinku tule kyseeseen? No mä en oikeastaan osaa vastata, kun mä niin pitkään tässä olin pois Tampereella, niin kuin siihen historiaan, että minkä tyyppistä keskustelua täällä nyt on käyty, mutta kyllähän se aika perinteisesti on niin, että vasemmistolla on ymmärrystä sille, että ja usein vedotaankin siihen, että kaikissa selvityksissä, mitä on tehty, niin ihmiset sanovat, että he on valmiit maksamaan hiukan enemmän veroja, jos vaihtoehtona on se, että palveluista leikataan. Ja sehän on vasemmiston linja aika perinteisesti ollut, että se olisi kuitenkin se parempi vaihtoehto. Että eihän se meillekään mikään itseisarvo korottaa veroprosenttia, mutta jos vaihtoehtona on se, että oikeasti niistä palveluista kunnolla leikataan, niin se on huono tie. Ja usein on nähty, että käytännössä leikataan, että se on se juustohöylä, jolla sitten vedellään. Ja esimerkiksi nyt, kun pormestari on päättänyt ja kaupunginhallitus on päättänyt, että valmistellaan tämä talouden tasapainottamisohjelma, niin kyllä mä vaan pelkään sitä, että se tulee nimenomaan tarkoittamaan leikkausohjelmaa. Se on niin kuin pelättävissä. Eli kun puhutaan talouden tasapainottamisesta ja tämmöisestä tasapainottamisohjelmasta, joka kuulostaa tavallaan byrokraattiselta, mutta siis sekin on poliittista. No se on mitä suurimmassa määrin poliittista. Et silloinhan juuri puhutaan siitä, että et minkälaisia niin kuin välineitä katsotaan, että on käytettävissä. Kun esimerkiksi mä ajattelen ja meidän ryhmässä varmastikin ajatellaan niin, että parantamalla ihmisten hyvinvointia vähän pidemmällä aikavälillä saadaan myöskin se talous kuntoon. Koska totta kai, jos on vähemmän ongelmia, on vähemmän tarvetta semmoisille raskaammille ja kalliimmille palveluille. Et kyllähän valtuustokin puhuu joka käänteessä ja on strategiansa kirjoittanut tämän, miten tärkeää on tämä, että ennaltaehkäistään, jotta ei niitä raskaampia palveluita tarvita. Mutta sitten kun on se päätöksenteon hetki, niin nämä huuhtoutuu aika ketterästi nämä puheet ja sitten tavallaan nähdään vaihtoehtona vaan se leikkaaminen. No miltä sitten näyttää vuonna 2018, niin mitä siellä on erityisiä kysymyksiä
Tampereen valtuustossa sitten niin kuin ratkottavana? No, jos tältä hyvinvoinnin alueelta ajattelee, niin, sieltä. Joo, niin kyllähän nimenomaan tämä eriarvoisuuden pysäyttäminen on siis meidän tavoite. Ja siihen nyt on sitten me on vaadittu tätä köyhyyden torjuntaohjelmaakin, ja nythän tämä työryhmä aloittaakin, jota Mikko Aaltonen lähtee vetämään. Se on niin kuin yksi asia, että siihen kaikkein isoimpaan hätään pystyttäisiin vaikuttamaan. Ei ainoastaan siis niin kuin vähentämään sitä köyhyyttä, vaan myöskin just ennaltaehkäisemään, eli torjumaan sitä. Mun mielestäni se on yksi Tampereen niin kuin kaikkein isoimpia asioita, koska täällä on edelleen, vaikka työttömyys on vähentynyt, niin työttömyys on edelleen laajaa ja pitkäaikaistyöttömyys ei ole merkittävästi vähentynyt. Ja sitten meillä on pienituloisia talouksia, siis tamperelaista 16,5% on pienituloisia. Se on aika iso määrä, kun valtakunnassa se on joku 12%. Että siitä seuraa monenlaista, jos siihen ei oikeasti niin kuin tartuta. Niin keskittyykö siis köyhyys yhä kaupunkeihin? No, isoihin kaupunkeihin se näyttäisi keskittyvä, ja Tampere on kyllä tässä niin kuin yksi todella murheenkryyni siinä mielessä. Just osittain sitä ehkä selittää sekin, että Tampereella on paljon opiskelijoita, jotka on väliaikaisesti köyhiä, mutta silti ihan niin kuin oikeita pienituloisia. Että. Kyllä, ja tänne myös muuttaa, siis paitsi opiskelijoita, jotka on pienituloisia, niin myöskin työttömiä